No niin, otetaan vaikka alkuhuikka tässä, olkaa hyvä, lupa on saatu. Pistä kuvaus. Ja mennäänkin sinne ihan alkuun, sinne 60-luvun puolenvälin paikkeille. Otetaan sieltä sellainen laulu, mistä tää juttu lähti oikeastaan niinku varsinaisesti liikkeelle. Onko poikamiehiä paikalla? Käsi näin pystyy. Kyllä voi muistaa. Jaha, ei ole vielä saapuneet, joo. Ei se mitään, tää on kuitenkin poikamiehille tää laulu. Minut tunsi kaikki naiset kaupungin ja minä kaikki naiset tietenkin. Charmi riitti aika jakaa muillekin. En tiedä minkälainen olikaan sanottua aikoinaan, mut mä sanon teille vaan, että jotain kyllä tiesin minäkin. Mä vannoin etten koskaan mene naimisiin, en rahojani tuhlaa sormuksiin, en koskaan naisen kyydeliin. Mut surullinen laulun loppu, no arvaatko sen? No mä nostin sormuksen lopun laulun, eli silloin sanoin tahdon. En kerro kuinka jouduin naimisiin, ehkä viimein hellenaisen kyydeliin tai vaimo kuviin pieni kaksosiin. Tai vaimon tuli pieni kaksosiin. Tai vaimon tuli pieni kaksosiin.